järjestettiin lokakuussa 2011 Kajaanin Prismalla. Se perustui Living Lab-konseptiin, jossa kainuulaisilla yrityksillä ja keksijöillä oli mahdollisuus tuoda omat tuotteensa mahdollisten asiakkaiden testattavaksi. Tuotteita mukana oli noin 50, ja ne olivat hyvin erilaisia. Mukana oli käsitöitä, terveydenhoitovälineitä, huonekaluja, metsän- ja pihanhoitoon tarkoitettuja välineitä, ja oli mukana myös 2 Kajaanin ammattikorkeakoulussa tehtyä peliäkin. Tuotteita esittelemässä ja niistä palautetta keräämässä oli yhteensä 28 opiskelijaa. Osa opiskelijoista sai työstään projektitunteja ja toisille ideahuone kuului osaksi meneillä oleviaan opintojaksoja, ja he myös tekivät oppimistehtävänsä liittyen ideahuoneeseen. Ideahuone tavoitti noin 2000 asiakasta. Palaute oli positiivista ja vastaavanlaiselle näyttelylle toivottiin myös tulevaisuudessa jatkoa. Joo, terävyyttä.